kaikkensa. Niin hän sanoo, se on aina kovin kaveri, mut leipä nekin vapure. He was a very great champion. Paikan otti siinä Suomen Teuvo Länsivuori, toisena Jarno Saarinen. Hän oli oikein fanaatikko ja se asia suhteen. It took some years for Jarno to show that he really was the best rider in the world, maybe ever. He was just a good guy. You know, he had a tremendous natural talent. He brought a new standard, a high standard to motorcycle racing. Jarno oli hyvin avoin, auttavainen, rehti. Määrätietoinen, älykäs, eteenpäin pyrkivä. Jarno Saarinen mallissa voittajana, sitten Teuvo Länsivuori toisena, Kai Kuparinen kolmantena. Jarno Saarinen on ratamoottoripyöräilyn maailmanmestari vuodelta 1972. Hän voitti tuon kunniakkaan tittelin ensimmäisenä pohjoismaalaisena kilpa-ajajana. Saarinen ehti voittaa urallaan 15 Grand Prix-kilpailua ennen menehtymistään Monzan radalla Italiassa toukokuussa 1973. Hänen kuolemansa oli raskas isku moottoripyöräurheilun ystäville ympäri maailman. Tässä ohjelmassa muistelemme kilparatojen mestaria, joka vei käsitteen lentävä suomalainen uusiin ulottuvuuksiin. Jarno Saarinen, hänet tunnettiin nimellä Paroni. Jarno Saarinen syntyi Suomen Turussa vuonna 1945. Kilvan ajo kiinnosti jo pienestä pitäen. Joo, ajoin mopolla ja polkupyörällä oikeasti koko nuoruutensa jo muiden kavereiden kanssa. Turun moottorikerhoon Jarno liittyi 12-vuotiaana. Esikuvia ei tarvinnut hakea kaukaa. Kaupungissa oli vireää moottoripyörätoimintaa ja vuosittaisissa Itäharjun ja Ruissalon ajoissa nuori kilpa-ajaja pääsi aistimaan kansainvälistä tunnelmaa. Jarnon vanhemmat veljet ajoivat myös kilpaa. Kyllä kai se jonkun verran vaikutti sitten, kun hän siinä katsoi, kun touhuttiin näissä pyörähommissa. Ilmeisesti näin on, koska hän sitten lähti seuraamaan sitten niin kuin mun jalanjälki. Täällä oli aina suuret tapahtumat joka kevät ja suuri fiilinki oli, että suuren urheilumaailman tunne oikein. Mä olen ensimmäisen kerran ollut tää vuonna 53 ensimmäisen kerran ja 54 ja 55 ja 57 ja 59. 59, 60, 61 ja 65, 66. 67, 8 ja 9. Junioriluokissa tuli voitot aina kotiin. Se oli joskus 59 muistaakseni. Kun hän tuli tähän meidän verstaan viereen, niin ajeli siinä ratapenkalla sitten sen mopon kanssa. Meni penkkaa ylös ja alas ja välipöllien päällä siellä. Ja silloinen työjohtaja Gustafsson, niin ei sit oikein pitänyt siitä ja meni Turuman Jarnoa ja sitten Paronia, niin kuin se oli. Niin et, ei se mopo ole tommoseen tarkoitukseen tehty, että sillä täytyy tiellä ajaa. Mutta sitten hän tuli tänne meille töihin ja mä olin täällä sitten moottoripyörän koeajajana. Me tunturipyörän koko sitä vatallis pukit. Noi tuossa pihalla tommonen koerata, mitä ajettiin. Ja muun muassa tikarapput oli, ajettiin tikarapput ja kokeiltiin dousituspelaaja. Sitä mentiin tuossa pihan laidasta laitaan yhden pyörän varas. Ja kyllä se näki tietysti heti, että se oli lupava. Ja se oli hyvin myötämielinen sitten tämä sen aikainen nuorempi johtaja tunturipyörässä, niin just tämmöiseen niin kuin kilvan ajoon. Ja mä menin Esko-Matti Harkki-juttu sille ja sanon, että eikö Paroni voisi ajaa hänestä talliin ja laajennetta, että se riittää, kun mä ajan. Sain kuitenkin sitten Esko-Matin pään kääntymään ja mentiin muistaakseni Ylännen herrantaajoihin ja mä voitin, Jarno oli toinen ja se oli sitten helppo niin kuin siitä jatkaa. Ja hyvä on tyyli heti ensimmäisessä kilpailussa. Nämä vuodet 64 ja 67 niiden vuosien aikana, ja ne oli hyvää oppivuotta sitten sitä tulevaa niin sanottua TT-vuosia silmällä pitää. Silloin ajettiin ihan suvikumin renkalle, ettei ollut nastoja alkaen. Vähän liukkaampaa oli, mutta vaikeampaa tahansa tavallaan oli sitten ajaminen.
Ja kun ajattelee, että niistä kavereista, jotka silloin ajoi tätä jäärataa, niin kuin Jarno Mikkolan Heikki saavutti maailmanmestaruuden ja me muutkin kohtuullisen hyviä tuloksia. Paroni asettuu lähtöviivalle luokassa 350 kuutiota. Silloin oli kilpailu vielä melkein joka kaupungissa. Ja ne ajettiin kaikki tavallaan katuradoilla ihan. Toisaalta kun olin totuttu ajamaan sladissa, niin se oli oikeastaan niin kuin jo valmis elementti siihen, että sinne sekaan. Paroni käy tiukan kamppailun paikkakunnan oman pojan Esko Puputin kanssa. Tuloksena tällä kertaa toinen sija. Börje Jansson muistelee ensi tapaamistaan Paronin kanssa Tampereen Pyynikillä syksyllä 67. In the 1-5 race where I rode my MZ, there was a rider behind me. And I had to open the throttle a little bit more to keep him behind me. He had a white helmet and I didn't know who he was. But after the race, a guy came to me and he said, "Did you see me?" he said. "Yes, was it you?" I said. "Yes, I nearly take you." and that was Jarno. Se oli keväällä 68. Hän meinasi, että pitää mennä kokeilemaan vähän, että miltä se näyttää sitten toi suuren maailman meininki. Ja hän ajoi sitten sen Salzburgin GP:n nimellä ajettavan kisan. Saksalaiset moottorilehdet kirjoitti, että bukkii kuljetettiin semmoisella vauhdilla, että itävaltalaiset ei ole koskaan ennen nähnyt. Paronin sijoitus Salzburgissa neljäs ja matka jatkui Hockenheimiin. Ylivoimaisesta vastuksesta huolimatta hän teki vaikutuksen kanssakilpailijoihin. Ralph Bryans here, preparing the Honda 5-cylinder 1-5, revving to 20,000. Luigi Tavieri to the right. And Jarno Saarinen here is trying to fit his tank. He surprised everybody. He turned up in one of these Undertaker's cars from the family. Or wherever he got the car, I don't know, but everyone was looking, oops, who is he collecting? But he was not collecting, he was taking out his Tunturi 1-5, I believe it was. Syksyllähän me saatiin silloin ne Yamahat. Oikeastaan me ostin toisen ja Jarno osti toisen ja noin Arvidssonin tai semmoisen rungon ja moottorin ja siitä me sitten talven aikana rakennettiin. Meillä meni monta vuotta ennen kuin me päästiin sitten kunnolla ajamaan, kun pyörät täytyy rakentaa itse. Ja siinä rukkaantui joku vuosi ihan sen takia. Jarruikin me käytiin testaamassa Artukaisessa kerrassa, kun saatiin Italiassa semmoinen Feodorin jarrut, niin kolme kertaa nurii. Ja aina pyörä korjaamaan ja katteet ja kaikki laittamaan uuteen. Ja noin lasit yleensä meni rikki, niin uudet ja taas koittamaan. 69 se oli. Hän halusi sen Yamaha-tuotantokilpakoneen, mikä siihen aikaan maksoi 6 000. Ja no silloin hän hakee sitten opintolainaa sitä varten. Kilpakaudella 70 Paroni teki ensimmäisen laajan Grand Prix-kierroksen. Hän osallistui 8 osakilpailuun luokassa 250 kuutiota. Kauden päätyttyä sijoitus yhteispisteissä 4. Hallitseva maailmanmestari Kel Kärrytös kohtasi Paronin Hämeenlinnan Ahvenistolla. Et kun viimeiselle kierrokselle lähdettiin niin hän johti ja sitten karrutteria, johon hän ohitsi jossain siellä jo mutkassa. Ja sitten hän pääsi taas jossain seuraavassa mutkassa ohi. Ja hän tuli ensimmäisenä sitten maaliin ja karrutteri tuli palkinnon jako olemassa, otti niin päälle hänen päälle. Kent Anderson introduced me to Jarno and Jarno wanted some chain for his bike. Kent and myself had just changed the new chain that was on the machines for Reynolds chain and we'd put the one we didn't use in the rubbish bin. So I said, "Oh, you can, it's in the bin if you want it." Jarno ferreted away and put out this chain and he never let me forget that. Silloin elettiin aika vähin varoin ja yövyttiin tässä Volkswagen Climbussa. Ja sitten mä muistan, aina lähdettiin sitten keväällä matkaan, niin
äiti varusti koko auton säilykepurkina. Ja niillä elettiin ja asuttiin autossa. Jarno was the first one we known. He could outride anyone when it was wet. One year we arrived in the beginning of the year and everyone who bought new Yamaha, it was, I remember, Yokohama tires on the bike, and we called them for a rim protector. And everyone take those tires off and put very good racing Dunlops on. And Jarno, he go around to all these people and ask if he could collect this Bridgestone tire. Because we, both myself and Jarno, we didn't have so much money. And he thought, this tire are new, why will I not use them? So he used them. And everyone was claiming that with those very slippery tires, you cannot ride. You must have the Dunlop racing tires. So Jarno put them on, and then he outride everyone. I remember one race in England, I think international race. He tried very hard, and I closed my throttle because he was so fast. Parasta, mitä Imat olisi koskaan sattunut, niin oli nämä Alko Jarnon kamppailut. Ja ne alkoi sitten jo 71, ne pääsi niin huippuunsa. Kauden aikaisemmissa kohtaamisissa Baroni oli voittanut Agostinin kahdesti, tämän jouduttua keskeyttämään kisan. Tällä kertaa 350 starttiin, jossa mukana on myös itse Giacomo Agostini, maailman kaikkien aikojen menestyksekkäin moottoripyöräilijä. I remember when he arrived, he started to win, so I must to prepare. And my condition 100% if I want to beat him because he was very fast. Colt edelleen johdossa, Agostini toisena, mutta kärkitaisteluun tulevat mukaan sinivalkoiset värit. Katsomo riemuitsee, kun Jarno Saarinen heittää loistavan panoksensa peliin. Agostini voittaa ja sinetöi kymmenennen maailmanmestaruutensa. Yksityiskuljettaja Saarisen kausi oli myös menestyksekäs. Hopeaa 350 ja pronssia 250 kuutioisissa. Suomalaiset olivat saaneet Baronista vauhdikkaan lähettilään maailmalle. Hän oli erittäin semmoinen kielitaitoinen, että hän osasi englantia ja saksaa. Hän oppisi aika äkkiä ja kyllä hän opetteli ranskaakin sitten. Että kyllä hän oli niin kuin siltä vaan. Hän halusi olla paras kaikessa, eikä hän halunnut jäädä sanattomaksi ikinä. Me muut käännettiin selkämme vaan ja ihmeteltiin, että mitä noi puhuu, mutta Jarno aina talveaika opetteli sit sen kielen, mitä hän ei vielä hallinnut. Jarno was interviewed in the French television and they asked him how he liked France. And the thing is that he have had trouble with the French customs. And therefore he said to them, well, I have heard about the French kitchen, that it is so good. But now I have been living in Italy for a while, and I think the Italian is better. Kuvaavaa siitä hänen huolehtivaisuudestaan semmoinen tilanne, kun Span radalla itse 71 vuonna harjoituksissa kaaduin. Ja sehän oli ensinnäkin nopea rata sinänsä, että siinä jo keskinopeudet näilläkin laitteilla, joita nyt tässä eessä on, niin saavutettiin liki 200 kilometrin keskinopeutta. Harjoitusten aikana se kone leikkasi kiinni. Sen seurauksena sitten, kun tässä tätä kypärääkin katsoo, niin onneksi kypärä oli. Ja tämmöisen jäljen sitten se lippa sai aikaan tälle kypärälle. Ja sitä kautta tietysti satuttiin myös takaraivoni, menetin hetkellisesti tajuntani ja sitten ambulanssi lähti siihen läheiseen Stavelotin sairaalaan viemään minua. Ja sitten mä alitajuntaisesti kuuntelin, että miten moottoripyörän ääni alkaa kuulua täällä. Ja ambulanssi pysähtyi, moottoripyörä pysähtyi viereen ja Jarno huusi sieltä, että miten on käynyt. No minä nostin kätemiä, että täällä ollaan.
Ja hän sitten jälkivaiheessakin seurasi sitten mun tilannetta. Katsottiin, että ukko pääsee Suomeen ja niin edelleen. Eturivistä lähtevät Ruotsin Börje Jansson, Suomen Jarno Saarinen 22 ja Tanskan Börje Nilsen numero 10, Janssonin numero 23. Ja erittäin hyvän lähdön otti siinä. 22 Jarno Saarinen. What kind of racing circuit was Pyyni? That was a very dangerous circuit with so many trees around. I would say it's a circuit where you don't go full, really. I didn't in any way. Rataennätyshän täällä on vuodelta 1963 mestariajaja Mike Hailwoodilla, niin hurja kuin 129,5 kilometriä tunnissa. He said in one interview with an English journalist who asked him, do you have a margin of error? And Jarno said, yes, I always have a margin of error. A very narrow margin. Which was fine. He used every centimeter of the track, which is what it's there for. Siinä tulee Jarno Saarinen, turkulainen mestariajaja, joka tähdellinen tavoin on noussut kansainväliselle TT-huipulle. The first time that I realized that here we had someone who could cause me a lot of problems while I was racing was in the French Grand Prix 71 at Magny-Cours. It's quite a narrow circuit with hills and drops, and Jarno was going through these so quick, and I thought, there's a gentleman that could give me some problems, which he proceeded to do for the next 2 years. Kauden 72 aloitus, Länsi-Saksan Grand Prix. The first to pop up over the hill was Jarno. We didn't believe our eyes. We heard a two-stroke came, and after was Agostini on the MV Agusta. That one was absolutely unbeatable, the MV, yeah. To him meet Jarno. And lap after lap, everybody was sharing, and it was the absolutely best that ever happened when he beat Agostini in Nürburgring, and people never forget it. What did you think that moment? This moment we think about also, okay, first he was very good, so this is not excuse, but also is the moment to change our engine. We think to make a two-stroke engine. But you know, the technology of MV was four-stroke. From this time on, Jarno's pressure to Agostini, that brought a lot of spectators. Every Grand Prix we have about 100,000 spectators, very especially in Assen, we have always 150,000 spectators. And Hockenheim, 130,000, 140,000 spectators. Czechoslovakia, 200,000 spectators. It's very good. Mä muistan, kun mä seurasin niitä oikein kauan, tuossa noin, niin siellä oli monessa paikka, niin kuin sanotaan Itävallassakin, niin rataennätys, kun ei kukka rikkonut ollut, olisiko mennyt sunne 5-6 vuotta ainakin, mitä oli niin kuin hänellä ollut rataennätys. Just tuommoisia ajettavia ratoja, siis näkymättömiä kurveja, niin niissähän oli ihan, siis voi sanoa niin. Että... Jos hän olisi saanut sitä niin kuin ajaa vielä kauemmin, niin se olisi tehnyt semmoisenkin historia, että se olisi kolmes luokas ottanut maailmanmestaruuden samaan vuonna. 2,5 ja 3,5 ja 500. In 72 I had a very very hard race in Czechoslovakia with Jarno. He really rode it to the limit, and I lapped about 5 seconds faster than the MV had ever lapped before, and still he was going away. Very very difficult course, very demanding, fast, but also very tricky through the village, and he was bouncing off the curbs and kicking himself off the walls, and I just don't know how he got away with it, but he did and disappeared. He passed the boxes one meter after Phil Reed, flat out laying on the bike, putting up the thumb to show the people in the box that he had Phil under control. And I think he beat me quite easily. Hyvä.
Yeah, envy made them protest. They did? Yeah. Right. Because they think the tower's out. Is that yours? Yeah. Tell you. I must go over this. Jarno Saarisen ensimmäinen kaksoisvoitto MM-tasolla. Mike Hailwoodin kierrosennätys parani 5 sekunnilla. During the practice time, we had a lot of people in the paddock wanted to meet Jarno, but he had so much work to do with his bikes to prepare them. He was a privateer still. To be able to do these wins, he was changing the crankshaft on both the 350s and the 250 in the night time. So he was working to 4 o'clock in the morning and then a short sleep before the race. Seimarhan moottorikerho on jälleen ottanut harteilleen moottoripyöräilyn maailmanmestaruuskilpailujen osa-ajojen järjestämisen taakan. 10 000 moottoripyöräfaanit kaikkialta Suomesta ja viime vuosina yhä enenevässä määrin maamerojen ulkopuoleltakin ovat tämän päivän hyvissä ajoin. Nuorillakin on jonkinlainen kuva, mitä Imatralla tapahtui. Atmosphere is very nice because I remember the day before race, the people coming, we stay all together, and nice woman, nice girl. Oh, it's a nice time. I loved Imatra. It was great. It was really good. I loved the Valtian Hotel. Tämä veti purkattua tänne viikkoja aikaisempaa. Olivat haltioissa. Ja tämä oli erittäin hyvä pito, kuuma paras pito mitä missään maailmalla. Meillä parhaina vuosina oli väkeä. Hetkinen, 54 000 ja 55 000. Siis silloin juuri Jarno Saarisen ansiosta ja hänen huippuaikanaan ja silloin kun hän maailmanmestaruudessa täällä kruunassa. Kyllä se mahtava tuntui. Ihmisiä oli hirveän paljon ja minä siellä yhtenä mukana. Ja mä muistan, Jarno panosti siihen todella paljon, että siinä tehtiin yötä päivää työtä. Ja kun sen tiesi, että se on niin kuin maailmanmestaruus on varmistumassa ja eihän moottoriurheilussa ikinä käy niin kuin ajattelee, mutta se kuitenkin kävi. Sekin meinasi olla sitten niin kuin viittä vaille, että se tuli se kisa, kun Pasolini oli johti ja hän sitten siinä maalisuoralla, niin sillä jälkeen niin Pasolini makasi vielä ja hän ajatteli, että kyllähän sama jarru vetää kuin Pasolinikin. Ja nousi sen sillan jälkeen sitten pystyyn ja niin hän sanoi, että siinä mentiin ensimmäisen kierroksen, niin Rotvallin reunan päälle jo. Joo, ja hän katsoi sitten seuraavan kierroksen, että ei sunkaan se, että osaa kohta vaan jarruttanut. Ei, se veti paljon ennen silta jo, se veti jarrun kiinni ja sitten vasta se nousi ylös ja hän ajattelikin, että ahaa. Yleisö oli vallan haltioissa, suomalainen voittaja. Yes. Jarno wins the race and the world championship. It's always good to see a rider win his home country Grand Prix. It's not a thing I ever managed to do, and I'm sure it must be very satisfying. Vuosi 1972 oli Jarno Saarisen vuosi. Maailmanmestaruuden lisäksi hän saavutti hopeaa 350 kuutiosissa. Imatran voitonjuhlien jälkeen Baroni ajoi muun muassa Englannissa 9 lähtöä, voittaen ne kaikki. Pesaron GP:ssä Italiassa tuli kolmoisvoitto. 2 lähdössä oli ajokkina italialainen Benelli ja kansan suosio oli sen mukainen. But in Italy, if you are very fast rider, doesn't matter which country you come from or what you ride, you can, it's easy. Kauden viimeinen kilpailu Kaliforniassa päättyi kaatumiseen harjoituksissa. Ja Jarnolla ja hänen vaimollaan Soililla oli edessä ansaittu loma. Heidän yhteistyönsä oli tuonut kauden mittaan 29 ykkössijaa eri kilpailuissa. Japanissa Baroni solmi tehdassopimuksen Yamahan kanssa ja testasi tulevan kauden kilpakalustoaan. Yamaha aikoi haastaa MV Agustan kuninkuusluokassa.
Kauden 73 aloitus. Voitto Daytonan 200 maiden ajossa ensimmäisenä eurooppalaisena. Sama toistui Euroopan puolella. Voitto Imolan 200 maililla. Kauden MM-avaus Paul Ricardin radalla Ranskassa. Voitto ensikertalaisena luokassa 500 kuutiota. Voitto myös 250 kuutioisissa. Itävallan Grand Prix Salzburg-Ring. Voitot molemmissa luokissa. Länsi-Saksan GP Hockenheim. 130 000 ihmistä hurraa, kun Saarinen voittaa 250 kuutioisissa. 500 kuutioisissa jälleen raivoisaa kamppailua Phil Reed vastaan Saarinen. Baronin ketjut katkeavat johtoasemassa ja MV Agusta saa ensimmäisen voittonsa. Kolmen ensimmäisen osakilpailun jälkeen Jarno Saarinen johtaa kahta luokkaa. Hän on voittanut kuudesta ajamastaan lähdöstä 5. Mä tulin tästä rappusin yleensä, tuo naapuri tuli vastaan tuossa ja huusi kovalla äänellä, että Jarno Saarinen kuollut. Eikä sitä uskonut, niin kuin, että... Ennen sitä kisaa, niin hän oli myös sitä mieltä, että se asfaltti on niin huonossa kunnossa, että siellä ei saisi ajaa ollenkaan. And in the 350 I had a big problem because one rider blew his engine and spilled oil on the track all the way around. He liked to go into the pit. But it was only one lap to go and the Italian, they have a hero like Walter Villa on the Italian bike, so they pushed him out. You can do one more lap. I was going around to Jarno and every rider in the whole paddock which I could find and to warn them. The officials at the time refused to listen and the race was started. I think that was criminal. There was one of the rider which we missed to tell, and it was Renzo Pasolini. The heat was very short as it was only the straight down to that fast curva grande. Sitten kun hän lähti, niin vähän ajan kuluttua sen jälkeen, niin mä olisin maaliviivalla, näin, että sieltä tulee hirveä savu. Sitten mä tunsin jo sisällä, että nyt on käynyt pahasti. Everything went in fire and I was riding through the fire and I hit a petrol tank coming across the road and then I crashed. The most of the rider who know that they knock it off because of the oil. But Renzo didn't, he go full speed into the corner. So when he crossed the oil line, then he slipped off and he took Jarno with him out to the steel barrier. Siellä oli noin 9 ajajaa siellä radalla ja ambulanssit huusi ja sen jälkeen alkoi kirkon kellot soida. Jarno Saarinen oli kuollessaan 27-vuotias. Tämä on elegia, jonka tuntematon henkilö lähetti minulle. Hän oli säveltänyt tämän surun valitteluna Jarno Saarisen muistolle. Pari vuotta sitten poliisilaitokselta soitettiin meille, että täällä on yksi englantilainen, että hän haluaisi löytää Jarnon haudan ja meitä lähti sitten velipojan poika opastamaan häntä. Ja hän oli hyvin tyytyväinen, kun hän pääsi katsomaan näitä palkintoja. Kertoi sitten, että kun hän oli Englannissa ostanut lippua, niin oli kysynyt, mitä hän sinne Suomeen lähtee. Että siellä hän on kylmää ja kaikkea. Ja hän selvitti, että hän haluaa Jarno Saarisen haudalle käymään.